tulkaa kaikki kattoo Loli live-striimi. Tänään alkoi pääsiäisloma. Joo, alkoi pääsiäisloma. Niin, mennään asiaan. Loli live-striimi. 2 päivää toi vuorokauden. Yhden kaverin kanssa Lolia. Ja kaikkea muuta sekoilla. Tulkaa kattoo kanavalta Joppe ja Teemo. Käykää siellä ekana. Jos se siellä näkyy, että mä oon offline, niin menkää Galaxyn pelit. Veittäkää vähän aikaa. Katon Galaxyn pelit. Mikäs on yksi juttu? Kato nopeasti. Ja toinen kanava Galaxyn pelit 4211. Voin laittaa linkkiin. Sus moro.